No paastolla usein ajatellaan olevan vaikutusta nimenomaan ruokavalioon tai syömisiin juomisiin. Mutta oikeastaan mä ajattelen, että se mitä me kristityt kutsutaan paastoksi, niin siihen sisältyy kyllä oikeastaan aika paljon enemmän kuin pelkkää syömistä ja juomista. Se voi koskea myös toki ruokavalioon, mutta sitten siinä on tämmöinen henkinen, hengellinen puoli, joka on itse asiassa ehkä vielä tärkeämpi kuin se syöminen ja juominen. Sen syömisen ja juomisen pitäisi itse asiassa ikään kuin tehdä tilaa sille toiselle puolelle. Eli millä tavalla paaston aikana me seurataan Jeesuksen ristintietä? Siitähän siinä on kyse. Paasto on aika hieno mahdollisuus jotenkin katsella elämäänsä vähän uudella tavalla. Miettiä omaa elämäntapaansa, miettiä omaa suhdettaan Jumalaan ja toisiin ihmisiin. Se on oikeastaan semmoinen pysähtymisen mahdollisuus. Ainahan meillä se on olemassa, mutta ehkä paaston aika antaa siihen semmoinen aivan erityisen mahdollisuuden, että siihen jotenkin kannustetaan ja innostetaan, että hei, nyt alkaa tällainen erityinen aika elämässäsi, miten sen ajattelisit viettää. Mä ajattelen, että nyt kun paaston aika on tulossa, niin on oikeastaan, tää on aika hyvää semmoista pohdinta-aikaa, että miten, millä tavalla mä tänä vuonna paastoaisin. Mä oon esittänyt sen kysymyksen itselleni, mutta ihan hirveän selkeitä vastauksia mulla ei vielä ole. Ehkä paastossa on myöskin semmoinen oma vähän niin kuin salattu puolensa, että ehkä mä en kirjoita sitä selkääni, niin miten aion paastata, tai jotenkin julista sitä Facebookissa tai näin. Että se on enemmän semmoista sisäistä matkaa.